Essity on iso maailmanlaajuinen yritys, mikä on mennyt koko ajan eteenpäin. Myöskin Nokian tehdas kehittyy koko aika. Täällä on kuitenkin aika paljon kaikenlaisia vaihtelevia töitä, mitä pystytään tekemään. Jos vaan yhtään innostusta on ja erilaiset laitteet kiinnostaa, niin kyllä mä suosittelen, että täältä voi löytyä oma työmaa. Että täällä viihtyy ja työt on monipuolisia. Mikään päivä ei ole samanlainen, kun tänne tulee. Mahdollista mennä ulkomaille myöskin, niin siinä on mahdollisuuksia itselle hyvin paljon myöskin, tai itse kullekin, kehittää itseänsä ja viedä eteenpäin yrityksen sisällä. Mä oon ylpeä siitä, että mä saan valmistaa Essityn tuotteita. Etenkin yksi tuote on Lotus Soft Embo, niin sitä näkee ainakin kaupassa hyvin paljon. Halutaan tehdä laadukasta tuotetta jatkuvasti, tehokkaasti.